Projisoit itsesi vihalla ja rakkaudella. Nämä tunteet syttyvät ja sammuvat olosuhteistasi riippuen. Koko kokemusten ajan ne kirvelevät ja kiihottavat sinua ja provosoivat myös muita. Kun katsot taaksepäin, sinulla on yksi tai useampi katuminen. Tämä on malli emotionaalisesta turbulenssistasi. Jossain vaiheessa negatiivisuudet tuovat tai tehostavat reaktiosi. Mitä olet oppinut negatiivisuuksistasi, jotka palvelevat alhaisinta hyvää? Materialismi on riittävää tai paljon, mutta olet silti onneton. Syvällä sisimmässäsi parantumaton trauma viipyy kipeänä sinua tänään, minkä jotkut ihmiset huomaavat sinun käyttävän sitä kasvoillasi. Pelko, epäröinti tai molemmat estävät sinua kertomasta. Tuntuu turvalliselta olla tekemättä mitään. Vaikka menneisyytesi oli julma tai epäoikeudenmukainen, vain sinä voit kohdata tämän sisäisen taistelun. Olit niin nuori silloin, kun halusit asioita elämässäsi. Myöhemmin olet ymmärtänyt, että jokin ei ole huomiosi arvoinen. Huolimatta karmisen syklisi pituudesta, sinulla ei vieläkään ole täydellistä kuvaa siitä. Mikä kiihottaa halujasi? Yhden tai useamman ainesosan erottaminen on haastavaa, koska olet taipuvainen elämään ulkoisessa minässä. Sinun on lähestyttävä aikomustasi huolellisesti. Ihmisten teko on etäännyttynyt ihmisen kosketuksesta. Elämälläsi on myös väärä tarkoituksen taju. Kasvustasi johtuen käsityksesi rakkaudesta on antanut sinulle loogisen, käytännöllisen tai pragmaattisen rakkauden ilmaisun. Samalla sielusi pirstoutuu ehdoin. Rakkauden pitäisi olla vain rakkautta. Se ei ole ostoskori. Miksi pilata rakkautta tuomiollasi? Saatat haluta pysyä samana etenkin kaikkien elämän hyvien asioiden suhteen, mutta sisäinen maailmasi kehittyy, josta et ole tietoinen. Olet katsonut itseäsi ulkopuolisesta näkökulmasta ja missannut sen syvyyden, joka on kaiken alla. Kuten tunteesi vaikeuttaa mieltäsi, niin myös elämäntilanteesi monimutkaistaa. Taistelet polariteetissa, kuten tuhma tai hyveellinen oleminen. Sinun tyytyväisyytesi, joka täyttää sielusi pimeän osan, puhuu myös kovemmin kuin sanasi. Kun annat negatiivisuutesi kasvaa sisäisessä maailmassasi, ulkoiset voimat, esimerkiksi trendit, hallitsevat sinua. Kuka sinusta on tullut? Ilman laadukkaita sisäisiä arvoja tyhjyyttesi on kasvanut. Nyt on aika olla hiljaa ja kuunnella yksinkertaisella tavalla oppiaksesi tuntemaan syvemmän puolensi. Ehdollinen elämä kiinnittyy sinuun. Muutoksen tai poistamisen jälkeen onnellisuutesi katoaa. Tämä on olemassaolosi hauraus, pinnallisuudessasi eläminen. Sinua on opetettu säätelemään koko elämäsi. Sen ymmärtäminen, miten teet sen, on avain vapauttamiseen. Yksi tai useampi käyttämäsi maski on vaikuttanut sinuun alaspäin. Ymmärtääksesi tämän, sinun täytyy paljastaa kaikkesi täysin rehellisesti. Helppoa ulospääsyä ei ole, kun epämukavuuden, stressin, ahdistuksen, pelon ja välttämisen merkit laukaisevat sinut, murtakaa jokainen este, joka on peittänyt totuuden sinusta. Todellinen muutos on aloitettava sisältäsi. Rakkaudella ei väitetä olevan rajoja, mutta pidät odotuksista, jotka tekevät rakkaudesta epärealistista kuin fantasiaa. Et voi kiistää sitä, että rakkaus tekee ihmisistä ihmisiä. Rakkauden pimeydestä huolimatta ei ole häpeätä olla terve, yksinkertainen rakkaus. Rakkauden ei tarvitse olla monimutkaista kuin sinun. Annat kaiken saadaksesi suhteen toimimaan. Jos lopulta yhden tai useamman rikotun lupauksen takia se ei toimi, sitten rakkaus muuttuu kaunaksi tai vihaksi. Myöhemmin, ratkaisemattomalla tavalla, eteenpäin siirtyminen ei paranna karmaasi, jonka on määrä toistaa. Lopulta sinun on kyseenalaista, kuinka rakastat, koska se heijastaa yhtä tai useampaa suhdettasi.